Hyvää iltapäivää puolestani ja tervetuloa seuraamaan koulutusta. Mulla on aiheena tässä nyt vesirokkotautina, eli käydään vähän läpi, minkälaisia asioita tähän vesirokkotautiin liittyy ja miten se sitten vaikuttaa siihen, että miksi kannattaa rokottaa. Vesirokon aiheuttaa herpesvirusryhmään kuuluva varisella zoster-virus, jota esiintyy maailmanlaajuisesti. Se on semmoinen erittäin herkästi tarttuva virus, eli sekä kosketustartunta että ilmatartunta että pisaratartunta on mahdollinen, ja onpa kuvattu sellaisiakin tartuntoja, joissa se on ympäristöstä tarttunut ensin ympäristöön potilaasta ja sen jälkeen toiseen ihmiseen sen ympäristön välityksellä. Itämisaika on aika paljonkin voi vaihdella, mutta yleisimmin noin 2 viikosta puhutaan. Sellaisilla potilailla, joiden immuunipuolustus on heikentynyt, niin se voi olla selvästi lyhyempikin kuin tuo 10 päivää. Oireena on kuumetta ja ihottumaa. Se kutiseva ja rakkulainen ihottuma on sellainen tunnusmerkki. Ja tartuttavuudesta on hyvä muistaa, että ennen sen ihottuman ilmaantumista, jo 2 vuorokautta ennen ihottuman ilmaantumista, niin tartuttavuus alkaa. Siinä voi olla ennen ihottuman ilmaantumista niitä ensioireita. Ja tartuttavuus jatkuu niin pitkään, kunnes rakkulat on kuivuneet. Yleensä se on semmoinen 5 vuorokautta ihottuman alkamisesta, mutta voi hiukan vaihdella. Sitten kun vesirokkotauti on parantunut, niin se vesirokkovirus jää sinne elimistöön ja voi sitten myöhemmin pitkänkin ajan kuluttua aiheuttaa vyöruusun. Tavallisella terveellä lapsella vesirokkoihottuma yleensä siinä on semmoinen 200-500 rakkulaa, ja kuumetta voi olla vaihtelevasti. Lapset sairastaa vajaan viikon tai viikon. Jälkitaudeista tavallisin on ihon bakteeritulehdus, joka yleensä liittyy siihen, että sitä ihottumaa raavitaan, kun se kutisee. Ja bakteeritulehduksen aiheuttaa tavallisimmin ihon normaalifloraan kuuluvat bakteerit, stafylokokki tai streptokokki. Sitten tämä itse vesirokko voi aiheuttaa vakaviakin jälkitauteja, ne on toki harvinaisia, mutta keuhkokuumetta tiedetään, että esiintyy noin 1/400 sairastuneesta saa keuhkokuumeen. Sitten pikkuaivoataksialla tarkoitetaan tällaista tasapainohäiriötilaa, joka johtuu keskushermostosta. Ja se on huomattavasti harvinaisempi, mutta kuitenkin noin 1/4000 saa sellaisia oireita. Ja 1/100 000 sairastuneesta saa tämmöisen aivotulehduksen, vesirokkoviruksen aiheuttaman aivotulehduksen. Sitten on tämmöisiä harvinaisia jälkitauteja, voi olla niveltulehduksia, umpilisäkkeen tulehdusta, maksatulehdusta tai sydänpussin tulehdusta tai kivestulehdusta ja sitten joskus verenvuototaipumusta. Tässä kuvassa nähdään 5-vuotias lapsi, jolla on tämmöinen aika tavanomaisen näköinen, ei mikään kovin voimakas vesirokkoihottuma. Sitten tässä kuvataan vesirokkoihottumaa lapsella. Tämä vasemmanpuoleinen kuva. Tässä nähdään näitä eri vaiheissa olevia ihottumamuutoksia. Eli ensin on tämmöinen punainen läikkä, josta kohoaa semmoinen paukama ja sitten siihen muodostuu se vesikello. Ja se on tyypillistä, että se ihottuman kaikkia eri vaiheita nähdään samanaikaisesti iholla, että eri vaiheissa olevia ihottumamuutoksia. No sitten siinä vieressä on kuva nuorisoikäisestä vesirokkoa sairastavasta, ja aika paljon voimakkaammat on nuo ihottumamuutokset nuorisoikäisille, mikä on ihan tyypillistä, että lapset selviää hiukan vähemmällä keskimäärin kuin vähän vanhemmat. Mutta ihan perusterveet lapsetkin voivat saada oikein tämmöisen rajun ihottuman ja sitä
joskus sitten joudutaan ihan sairaalahoitoon ihan tämän, ilman mitään jälkitauti-infektiotakaan. No sitten jos vesirokkoon sairastuu aikuisiällä, niin yleensä ollaan paljon sairaampia. Sairastamisaika on pidempi ja oireet on rajummat. Kuume on keskimäärin korkeampi ja huomattavasti useampi saa niitä keuhko-oireita. Et jopa 15% voi saada jonkinasteisia keuhko-oireita. Sitten se aivotulehduksen enkefaliitin riski on selvästi suurempi, eli 7-kertainen lapsiin verrattuna. Ja nyt puhutaan ihan siis aikuisista yleensä, että suurin osa on kuitenkin ihan perusterveitäkin. Terveydenhoitopalveluita aikuiset vesirokkoon sairastuneet käyttää huomattavasti enemmän kuin lapset keskimäärin, eli lähes kaikki aikuiset, jotka sairastuu, niin on niin sairaita, että hakeutuvat lääkäriin. Ja sairaalahoitoakin he tarvitsevat useammin. Kuolleisuuden riski on 25-kertainen lapsiin verrattuna, eli jos 100 000 ihmistä sairastuu vesirokkoon, niin 4-8 näin laskennallisesti kuolee, ja heistä aivan niin kuin valtaosa on aikuisia. Aikuisella vesirokko on siis huomattavan paha tauti. Sitten jos puhutaan raskaana olevasta, niin mennään vielä astetta pahempaan tautiin. Eli jos ei sitä vesirokkaa ole lapsuudessa sairastanut ja sitten raskaana ollessaan sen saa, niin riski vakavaan tautiin on erittäin paljon suurempi jälleen. Ja jopa 20% raskaana olevista saa vesirokkokeuhkokuumeen. Heidän raskaana olevien kuolleisuusriski on muihin aikuisiin verrattuna selvästi suurempi. Me ollaan 5-kertainen selvitysten mukaan. Ja tämä niin kuin koskee tätä äidin sairastamista. Sitten sillä vesirokolla on siihen sikiöön myös vaikutuksia. Eli jos äiti sairastuu raskausajan ensimmäisen puolikkaan aikana, niin sikiöllä on riski saada tämmöinen synnynnäinen vesirokko-oireyhtymä, johon liittyy tämmöisiä löydöksiä kuin pienipäisyys, lyhytraajaisuus, kehitysvammaisuus, sokeus ja sitten semmoiset ihomuutokset on tyypillisiä, että niitä voi olla hyvinkin laajasti. Ihan alkuraskaudessa se riski on 1:250, eli 1-250 sairastuneesta keskimäärin niin kuin sikiö sitten saa tämän taudin, mutta sitten tuossa viikosta 13 viikkoon 20 se riski huomattavasti kasvaa, että 1-50 sellaisesta sikiöstä, jonka äiti sairastuu siinä kohtaa, niin voi saada tämän oireyhtymän. Sitten jos tämä alkupuoliskon vaara on ohitettu, mutta äiti sairastuu juuri ennen kuin on synnytyksen aika, eli noin 5 päivää ennen synnytystä tai heti synnytyksen jälkeen, 2 päivää synnytyksen jälkeen, niin silloin äidillä ei ole niitä vasta-aineita ehtinyt, tai siis ei ehdi muodostua ennen sitä lapsen syntymää, ja jopa joka 5. vastasyntyneistä sairastuu oireiseen vesirokkoon. He saavat sen äidiltään, eikä heillä ole sitä vastaan mitään puolustuskeinoa. Ja se, mikä tässä on erityisen ikävää, on se, että jopa 1/3 näistä vastasyntyneistä, jotka sairastuu, niin menehtyy siihen ilman hoitoa. Et sen takia tämä on semmoinen hyvin lyhyt aikaikkuna, mutta hyvin tärkeä muistaa, jos sattuu olemaan niin, että äiti juuri siinä synnytyksen aikoihin sairastuu. Vyöruusu ei samalla tavalla aiheuta sikiön infektoitumista tai synnytyksen aikaista tartuntariskiä. Johtuen juurikin siitä, että äidillä siinä vyöruusutilanteessa on niitä vesirokkovasta-aineita, jotka on sinne sikiölle siirtyneet. No, vesirokkopotilaan tilanne on yleensä sellainen, että näytteitä ei tavallisessa tapauksessa tarvitse miettiä näytteenottoa. On kuitenkin sellaisia tilanteita, jossa täytyy selvittää, että onko sillä sairastuneella vanhaa immuniteettia, eli onko hän joskus sairastanut vesirokon niin, että ei sitä vaan itse tiedä. Ja juuri nämä odottavat äidit,
jotka saattavat hyvinkin altistua vesirokolle, eli tuttavapiirissä tai jossain lähellä on, tulee tietoon, että joku on saanut vesirokon ja on oleillut samoissa tiloissa samaan aikaan, niin silloin on hyvä selvittää, että onko sairastanut sen vesirokon aiemmin, jolloin niitä vasta-aineita pitäisi löytyä. Jos vasta-aineita ei ole, niin silloin aina pitää sitten harkita näitä toimenpiteitä ja hoitoa. Mennään siihen kohta tarkemmin. Toinen sellainen tilanne, missä vesirokkoimmuniteetin selvittäminen, eli onko niitä vesirokkovasta-aineita olemassa, niin on, jos perheessä tai lähipiirissä on joku henkilö, joka on erityisen altis saamaan vakavan vesirokkotaudin, esimerkiksi syöpähoitoja saava tai näin, niin sitten voidaan selvittää, että onko tällä perheenjäsenellä se immuniteetti olemassa, eli onko riskejä, että hän saa taudin, jonka hän edelleen tartuttaa tähän alttiiseen henkilöön. Mutta ja jos ei ole, niin sitten tämä perheenjäsen voisi ajatella, että rokotetaan. Toki voi suoraan antaa sen rokotteenkin, mutta tämmöisessä tilanteessa näitä näytteitä voi joutua. Tai voi olla aiheellista ottaa. Sitten toki hoitava lääkäri harkinnan mukaan määrää näytteitä otettavaksi esimerkiksi siitä syystä, että selvitetään, että onko kyseessä vesirokko vai onko joku muu samantyyppistä ihottumaa aiheuttava taudin aiheuttaja tai keskushermostoinfektioepäilyissä usein halutaan tätä vesirokkoasiaa selvittää. Joskus harvoin, jos epäillään synnynnäistä vesirokkoa, niin voi olla aiheellista tehdä siitä lapsivedestä näitä diagnostisia selvittelyitä. No sitten lääkehoito on sellainen asia, mitä joskus tarvitaan ja useimmiten kuitenkaan ei. Eli viruslääkitystä ei yleensä perusterveille lapsille anneta. Kuitenkin riskiryhmät täytyisi tunnistaa, jotta sitten heille sitä lääkehoitoa osattaisiin tarjota. Ja nämä raskaana olevat on varmaan se tavallisin vastaan tuleva riskiryhmä. Eli jos on tämmöinen tilanne, että ei ole, että raskauden aikana altistuu vesirokolle, mutta ei ole sitä sairastanut, niin silloin, tai jos saa oireita, niin silloin pitää ainakin aloittaa se lääkitys. Ja sama koskee oikeastaan kaikkia muitakin aikuisia, jotka saa vesirokko-oireita ja yli 13-vuotiaita nuoria, niin heille herkästi se lääkitys kannattaa aloittaa. Mutta sitten sellaiset lapset, joilla on atooppinen iho tai astma, niin hekin on suuremmassa riskissä saada vaikeamman taudin ja sitä lääkehoitoa pitää miettiä. Mutta nämä on toki niin kuin lääkärin asioita aina sitten ratkaista, että kelle aloitetaan, mutta nämä riskiryhmät on niin kuin hyvä pitää mielessä. Suuren riskin potilaat tarvitsee yleensä sairaalahoitoa, eli se lääke pitää suonen sisäisesti antaa, että juuri nämä immuunipuutteiset tai ihan pienet vauvat, tai sit jos raskaana olevalla on hankala tauti, niin silloin toki. Vesirokkotartuntaa on mahdollista, niin kuin, tai sitä tautia on mahdollista ehkäistä, vaikka olisi altistunut eikä olisi aikaisemmin sairastanut. Vesirokkorokote on mahdollista antaa vasta sen jälkeen, jos on ollut altistus. Tässä siis perinteisesti se on ollut 12 kuukautta se ikäraja sen takia, että sen toisen rokotteen ikäsuositus alkaa 12 kuukaudesta, toinen rokotevalmistaja suosittelee rokotetta 9 kuukauden iästä, että periaatteessa 9 kuukauden iästä alkaen on mahdollista käyttää vesirokkorokotetta taudin ehkäisyyn altistustilanteissa. Rokote on hyvä antaa mahdollisimman pian sen altistuksen jälkeen, kuitenkin viimeistään 5 vuorokautta altistuksen jälkeen, jotta se olisi tehokas. Ja se ei toki tartuntaa estä, mutta sillä päästään ehkäisemään vaikeaa tautia. Eli se ehtii siihen immuunipuolustukseen vaikuttaa niin, että se tauti ei pääse vaikeana päälle. Vesirokkorokote on elävä rokote ja sitä ei saa antaa immunosuppressiossa eikä raskauden aikana, joten raskaana olevilla tämä rokottaminen ei tule kyseeseen.
On mahdollista myös altistuksen jälkeen antaa ennaltaehkäisevää lääkehoitoa, eli näitä viruslääkkeitä, jotka aloitetaan silloin noin 7 vuorokautta altistuksesta ja jatketaan vähintään sen viikon ajan. Nekään ei sitä tartuntaa tietenkään estä, mutta ne estää sen taudin ainakin vakavien muotojen kehittymistä. Raskaana olevat vastasyntyneet ja sitten nämä immunosuppressiivisia hoitoja tai tilanteita, tiloja sairastavat, niin heidän kohdallaan tämä tulee kyseeseen. Sitten on vielä immunoglobuliini, jota voidaan antaa pian sen altistuksen jälkeen. Tai 3 vuorokautta on suositus, mutta sitä voi käyttää jopa 10 vuorokauteen asti altistuksesta. Siitä ei ole hyötyä, jos tauti on jo puhjennut, mutta sitä voi käyttää tämän ennaltaehkäisevän lääkehoidon kanssa, tai näitä voi käyttää yhdessä. Ja jälleen nämä on nämä samat kohderyhmät tässä. No sitten tästä vyöruususta vielä tavallaan yhteenvetona, että se vesirokkovirus jää sen vesirokkotaudin jälkeen sinne hermotumakkeisiin selkäytimen lähelle piilevänä. Ja sitten syystä tai toisesta voi vuosia myöhemmin aktivoitua, aiheuttaa sitten kipua ja rakkulaista ihottumaa, joka yleensä ilmenee toispuoleisesti ja minkä tahansa tuntohermon hermotusalueella. Että yleisimmin vartalolla ja kasvoissakin nähdään näitä muutoksia. Ja saattaa olla niin, että myös silmä tai limakalvot, tai se ihottuma voi ilmaantua myös näissä. Tämä vyöruusu voi levitä koko kehon alueelle, jos on tämmöinen immuunipuolustuksen ongelma, joku syöpälääkitys tai vastaava. Ja vyöruusu on kaikista yleisin vanhuksilla, että yli 80-vuotiailla esiintyy huomattavan usealla, että voi olla jopa joka toisella. Toiset saa sitten toistuvia vyöruusuepisodeja, että sekin on mahdollista. Vyöruus on semmoinen pelätty haitta, on tämmöinen pitkittynyt kipuoire, postherpeettisestä neuralgiasta puhutaan ja sillä tarkoitetaan yli 3 kuukauden ajan jatkuvaa tämmöistä kipua, vaikka se ihottuma olisi jo parantunutkin. Tämmöinen kipuoire voi tulla 10-15% vyöruusun sairastaneista, että se on aika isolla osalla harmina. Tässä on kuva vyöruususta kaulan ja kasvojen alueella, että se on tyypillisesti juuri toispuoleinen ja tuommoista rakkulaista punottavaa ihottumaa. No, tähän loppuun vielä tämmöisiä yhteenvedonomaisesti, että vesirokko on tosi tavallinen tauti. Lapsista lähestulkoon kaikki sen sairastaa, 8-vuotiaista lapsista 85% ja 10-vuotiaista yli 90% on sen sairastanut. Terveydenhuoltopalveluita käytetään vesirokon takia kohtuullisen paljon, että perusterveydenhuollossa on kuitenkin 5,000 käyntiä vuodessa. Sairaalapoliklinikkakäyntejä 200 ja hoitojaksojakin lähes se 200, että aika paljon. Sitten se, mikä usein unohtuu tämmöisessä yleisessä keskustelussa, että vesirokko todella aiheuttaa kuolleisuutta, niitä kuolintapauksia on Suomessa selvitysten mukaan ollut noin 1,4 per vuosi. Ja sitten, että tämä vyöruusu on tosi yleinen ikääntyneillä ihmisillä. Ja tästä päästään sitten siihen, että miksi pitäisi rokottaa. Rokote ehkäisee tehokkaasti vaikeita tautimuotoja ja myös kuolleisuutta. Sitten jos ajatellaan näitä vaikeasti sairaita, joille se virus on tosi vaarallinen tai se tauti on tosi vaarallinen, niin rokottamalla saadaan se viruksen kierto siellä väestössä vähenemään ja sitä kautta niin kuin suojattua näitä vaikeasti sairaita, vaikkei heitä suoraan voi rokottaakaan.
Vyöruusuriski pienenee huomattavasti rokottamalla, jopa 80-90%. Ja sitten viimeisenä tässä on nyt tämä kustannusvaikutusasia, joka on hyvin monitahoinen, mutta tietenkin nämä terveydenhuollon käynnit ja hoitojaksot ja sitten myös niin kuin siihen lasten sairastamiseen liittyvät muut kustannusasiat, eli vanhempien työstä poissaolo ja muu, niin ne on kyllä huolellisesti tutkittuna niin tosi isoja asioita. Tässä on kirjallisuutta, josta helposti voi noista linkkeistä löytää paljonkin tietoa vesirokosta ja vyöruususta, ja sitten on näitä selvityksiä tässä mainittu. Kiitos.